jos me opetellaan ne bunny-hopit? Että miten otetaan kulma haltuun ja. Mitäs kautta mennään siin? Kyllä ei. Tosta on tippi se kyllä. Vai? Joo, otetaan ylämäki tällä kertaa. Mä mietin tätä beachin menon. Joo, tossa on kaveri. Oi. Under heavy rain here. Oisti mitä mun kavereit. Nopeasti alas ja stimmii naamariin. Missä? Tossa toinen. Sieltä tuli liats. Okei. Okay. No siis on tossa. Indicating waypoint. Eli ne pystyy keittiippaan meitä. Meillä on hyppynarru, halutaas me käyttää sitä. Joo, jos sulla on ajatus siitä. Okei, Ai, no niin, on tässä näin. Meeka. Mennään niitä toista puolta. Tonne ostettiin loadissa. Indicating waypoint. Niin mennään, on siellä menee. Niin. Tästä talosta ne ei pysty ampumaan. Koittaa tästä. On tästä talossa. Mä kräkkäsin yhden. Tossa. Hyvä. Tappo. Ja kukakohan siitä sai killin sinä tietysti. You're safe. 47 metriä, se on suoraan tonne päin. Rally point mark for you. Okei. Mä sain durable gas maski. Mä en 32, vaan... se on loadiksella. Joo, näin, nyt näin. Crack, tappo. Aa. Location mark for you. Meidän vieressä ostettiin. Mennään sinne. Mennään. Tossa on toinen. Neutu tulee. Mä oon ihan paskana. Anna poittu drive. Tarvitsi plateia. Lobi. Okei, tässä on sitten. Tappa. Tossa on aita. Mennäänkö sit siihen? Mä otan ton Steamin ja ton. Joo, sieltä tähdätti. Pakkoskerros ikkuna. Joo. Mä kräkkäilis vähän. Täys kräkki toi näin ja... Joo. Mennään se aidataan. Tulispa se kaa tänne meihin päin. Varaa etelä. Joo, siis, no, mulla on durable gas mask, niin mä voin. Gas is moving in. New safe zone highlighted. Tuot tulee. Hyvä. Your team is in the top 5. Let's be the last. Mä meen. Made contact. Hyvä. Tuolla. Tossin a frag. Taas kakkonen. Mulla on suoja. Ja tulee. Mene tuolle ehkä. Ehkä. En oo varma. Tähtäis mua. Tiedä se mistä. Missä sä täältä pääs katolle? Mulla on. No niin. Helppoa kun se osaa. Jep.